Se on Vespa tässä, morjes. Mä laitoin tuonne kansantupeen yhden videon, ja se on neljäsosa semmoista sarjaa, kun se on nimeltään Ihmisellä ei luottamusta Suomen mediaan. Toi nyt neljäs jakso kautta Ihmiset on hereillä, mutta se on tuolla nimellä, että Ihmisellä ei luottamusta Suomen mediaan. Ja tossa mä otan aina muutaman, yleensä 1-3 uutisartikkelia Twitteristä tai Facebookista, ja mä käyn vähän niitä kommentteja läpi, mä kautta kuin hereillä ihmiset on. Ja kuten ton sarjan nimi sanoo, niin ihmisillä ei ole luottamusta Suomen mediaan. Kaikki alustat on täynnä, suurin osa on negatiivista kommenttia. Media vastaan suurin osa ei usko enää siihen juttuun. Siellä on muutamia, mitkä on unessa vielä, mutta kuten tuossa videosarjassa näkyy, niin ihmiset on hereillä. Oletteko huomannut? Ja en mä tiedä, elänkö mä sitten jonkinlaisessa kuplassa, että ehkä mun ympärillä vaan kaikki on hereillä, mutta näin joka tapauksessa on. Ja mä oon Twitterissä aika uusi, mä oon ollut siellä nyt ehkä 2 viikkoa, vähän päälle viikon. Maksimissaan vähän päälle 2 viikkoa kuitenkin, niin sielläkin voi sitten mua seurata, tai X, mikä se on nykyään, niin siihen on linkki myös tuohon alla. Mutta käykää tsiikkaa tuolta kansan, käykää ottaa se seuranta, jos teillä on Twitteri tai toi X, molemmat, tai voi, sitä voi kutsua kummin vaan. Niin tilatkaa se X, tai seuratkaa mua siellä. Ja sitten menkää tsiikkaa kansantupesta noin 4 videoa. No, siis aika lyhyitä, 5-10 minsaa. Toi uusi nyt oli 13 minsaa. Mutta siinä on nyt muun muassa käännä läpi sitä, kun media syyttää persoja vastakkainasettelusta, vaikka ne on itse luonut sitä liatsonusta vastakkainasettelua 3 vuotta, ja sitten samaan aikaan, kun ne syyttää persoja vastakkainasettelusta, niin ne tuo tämmöisen ison uutisen, missä sitten ei yhtään niin kuin tuomita sitä kuitenkaan sitä, mikä sitten vasemmisto tekee. Eli mikä se uutinen sitten mahtaa olla, tai mikä tuo toinen uutinen on, niin näette sieltä kansantupesta. Ottakaa sekin seurantaa, sinne tulee sitten videoita, mitä tänne YouTubeen voi laittaa, ja sitten se on toimii mun varakanavan myös, ottakaa ne muutkin varakanavat, siellä on aika monta kanavaa. Odun siihen peilautuu kaikki, mitä YouTubessa on muun muassa, niin sieltä löytyy ne vanhatkin, siinä on 2, se vanhempi Odyssee, niin siellä on niitä mun ihan vanhoja videoita, sitten suudemmassa on tän kanavan, ja sitten näkyy toisen kanavan. Onko se nyt 3. kanava YouTubessa, vai se on toinen? Ei, kyllä tämä on toinen, mikä on YouTubessa, joo. No kuitenkin, ihan sama, joo. Käykää tsiikaamassa, ja Etsy on lisännyt vähän uusia tuotteita, jotka varmaan huomatkin sen. Oho, nyt tämän innostuu niin paljon näistä uusista tuotteista näköjään, että siellä on vähän salaista vaatetussysteemiä. En voi kertoa millaista, se näkee vaan sieltä äskellä kauppa Etsystä, minkälaista vaatetuotetta, mutta osaa päätellä. On ehkä aikaisemmin ollut saman tyylistä. Nyt on siellä Etsyssä ainakin. Ja sitten siellä on niitä T-juttuja, ja mulle tulee viestejä, nyt varmaan viimeiset detoksiteet mennyt, niin kuin meni muuten tossa. Niitä mä lisään ihan lähipäivänä lisää sinne, mutta ne on tällä hetkellä myyty loppuun. Siellä on vaan nyt sitten sitä 8 tuulen teetä, ja sitten on sitä metsäteetä. Ja on tulossa sitten myös uniteetä, semmoisia hyviä unihetkiä, ja lemmen. Mä ajattelin, että mä tein semmoisen jonkun lemmen potioni teen vielä. Niin tulisi Damiana ja muuta, mutta sitä on myös siinä 8 lempeen tuulen teessä, että jos haluaa vähän nostaa libidoa. Ja Ruokavirasto, FDA ja FIMA ei ole tutkinut näitä väitteitä, koska mä tiedän, että ne ei tutki näitä väitteitä, koska ne ei tiedä näistä tutkimuksista, mitä on yrteistä. Niin niitä kiinnostaa vaan ne tutkimukset, mikä jonkun lääkeyhtiö on tehnyt. Mutta eihän niillä ole Suomessa muutenkaan vissiin mitään auktoriteettia, muuta kuin antaa jotain suosituksia ja vähän valvoa ja tälleen. Mutta sitten jos ne lähtisi vaikka astuu jonkun, jos haluatte tietää Ruokavirastotoimista enemmän, niin katsokaa se mun viime video, se löytyy YouTube-kanavalta myös, miten ne pisti yhden, ei suoranaisesti laittanut kiinni, mutta se firma laittoi itsensä kiinni, koska ne niin kuin pelkäsi vähän Fimeaa, tai siis Ruokavirastoa, mikä sanoi, että Fimeaan pitäisi tutkia nämä rehut, tällä hetkellä ei saa antaa terveysväitteitä terveestä ruoasta, mikä on vähän outo homma, että voi sanoa, että niin kuin nämä vaikka parantaa näin, mutta sitten ei voi sanoa, että tomaatti esimerkiksi on terveellistä sun elimistölle ja D-vitamiini on terveellistä sun elimistölle. Vähän outoa.
Mutta tuossa oli kyseessä muun muassa hevosen rehusta sitten. Okei, jos hevoselle syöttää pelkkää kuivaa viljaa pelkästään, niin ei se saa sitten mitään ravinteita. Sen pitää saada muutakin, niin tota, sitten on sitten muita. No, sekin video löytyy. Okei, mä lopetan tähän. Nähdään tulevilla videolla. Ja tota, saa tilata kanavaa ja saa tykätä ja niin edespäin. Ja on tulossa kaikenlaista mielenkiintoista lisää. Porukka on päässyt 2K-jengiin jo, mutta teillä on mahdollista, ketkä ette ole vielä tilannut, pääsette 3K-jengiin. Ja tota, tarkoitus päästä jossain vaiheessa 10 tonni täyteen ja niin edespäin. Ja katsotaan, mitä kaikki ei keksin tässä. Ja mä sanon, että on tulossa kaikenlaisia uusia mielenkiintoisia projekteja. Mä oon hirveästi kiinnostanut nämä yrttisekoitukset, tämmöiset yrttien terveysvaikutukset. Ja tota, mä en ehkä tuntuu, saakin sitä puu. Kyllähän porukka tietää, että tota, siis yrteillä, vihanneksilla, kaikilla mitä luonnossa on niin kuin terveysvaikutuksia ja on parantuvia vaikutuksia ja kaikkea. Moni lääkekin sitten tehdään alun perin jostain, niin se vaikutus on löydetty jostain yritistä ja sitten se tehdään kapselin myötä, kun sitä on parempi sitten myydä sillä ja niin edespäin. Sitten saa enemmän katetta ja voittoa ja niin edespäin. Kun se, että jos joku tietää, että okei, mä menkin syömään jotain tota, voikuvijuuria, niin sitten saakin vähän efektiä. Niin kuin ei ole niin hyvä bisnestä sitten se, mutta joo. Mitäs tässä sitten, mitä mulla oli, niin. Niin, ja terveysjuttuja on tulossa, ja on yksi mielenkiintoinen juttu kyllä. Se on aika salainen vielä, että en ole kuullut, ketään Suomessa olisi puhunut siitä. Ja mä oon tiennyt tämän nyt ainakin 5 vuotta. Ja mä vähän niin kuin unohdin tämän jutun, ja sitten nyt mä löysin tämän niin kuin uudestaan. Ja mä tota, tilasin sitä ja mä tiedän, mitä sitä voi tehdä myös, ja tota, mut mä en kerron, mikä se on vielä. Sitten mä kerron sitten joskus sit lisää. Ja haluan sitä myös sitten lähettää eteenpäin ihmisille, koska mä haluan nähdä sen, että se... Mä tiedän, siis kun siinä on se, että mä tiedän, että se toimii, ja sillä on tietynlaisia efektejä, mä en nyt sano tässä mitä, mutta... Kyse ei ole mistään, niin kuin, ei ole mistään laittomasta, ei ole kyse mistään huumesta, ei ole kyse tietenkään, vaan ihan laillisesta, mutta vähän tuntemattomammasta, voi sanoa luontaistuotteeksi, tai miksi sitä nyt haluaisi sitten sanoa. Mä en oikein itse luokittele sitä oikein siihenkään, se on vähän sellainen uudenlainen juttu, mutta joka tapauksessa niin siitä sitten on myöhemmin lisää, ja sitten haluaisin lähettää sitä muutamille ihmiselle, millä tiedän, että on jonkinlaisia vaivoja tai jotka voisi saada sitä hyötyä, ja jotkut niin kuin henkiseen työskentelyä muun, mutta sitten ihan kuin fyysisesti juttuja myös. Mutta siitä sitten lisää toista liikaa itseni. Mä en tosiaan ole valvonut yön yli ja koitan nyt valvottuna iltaa, että mä saan unirytmit korjattua. Tää on välillä tällaista. Pidetään lippu korkealla ja nautia elämästä. Menkää tsiikaan, niin kaikki. Tässä tuli niin paljon, mitä te voitte tsiikata, mutta videoilla mä laitan ne tuonne ylimmäiseksi ne tärkeimmät jotain. En mä tiedä. Morjes.